Mä oon Veli-Matti ja soitan Viimeisessä Tyksyssä. Me kutsutaan sitä post-iskelmäksi, mutta siinä on paljon punkkia ja paljon semmoista niinku goottia ja uutta aaltoa. Mutta se on semmoinen niinku musa, mistä me digataan tosi paljon itse. Ja meillä on kaksi kitaristia, rumpali ja kiipparisti ja mä laulan siinä ja Joonas laulaa taustalauluja. Soittaa hyviä keikkoja mukaville ihmisille. Semmoinen, että on niinku mukava olo siinä, kun ihmiset kuuntelee ja tykkää. En mä rahasta tee tätä näin. Teen vaan siitä, että on se saat tuoda se, mitä mä oon tehnyt tai mitä me ollaan tehty ja sitten ihmiset tykkää siitä. Ne on vaikeita, jos ihmiset ei tykkää, mutta se on asia erikseen. Tänään oli hyvä keikka. Se liikkuu sydämeen, kun saa jäädä paikoilleen. Kun katson ylös taivaan kaareen, ja kun ilmaan kun painoin.